Pyydän, että avaatte Raamatut Johanneksen evankeliumiin sieltä lukuun 20 ja jakeeseen 31. Jae 31. Nämä ovat kirjoitetut, että te uskoisitte, että Jeesus on Kristus, Jumalan poika, ja että teillä uskon kautta olisi elämä hänen nimessänsä. Ja rukoillaan. Rakas taivallinen Isä, kiitos, että saamme kokoontua sinun rakkaan poikasi nimessä. Pyydämme, että lähettäisit totuuden hengen meidän sisimpäämme valaisemaan meitä, meidän mielemme ja sydämemme, että me uskoisimme, että Jeesus on Kristus, Jumalan poika. Ja meillä uskon kautta olisi elämä. Amen. Oletko koskaan miettinyt seuraavia kysymyksiä, joko ennen uskoon tuloa tai sen jälkeen? Kuka tai mikä on antanut maailmankaikkeudelle elämän ja olemassaolon? Miksi maailma vihaa puhetta synnistä, vanhurskaudesta ja tuomiosta? Kenen orjia kaikki ihmiset ovat ja kuinka siitä voi vapautua? Mikä on ruumiin kohtalo, kun hän kuolee ja haudataan maahan? Mitä on todellinen rakkaus? Mikä on totuus? Näihin ja moniin muihin kysymyksiin vastaa Johanneksen evankeliumi, johon alamme tänään syventyä. Tarkoitukseni on seuraavien viikkojen aikana saarnata ja selittää koko kirja järjestyksessä. Saaran sarja tulee olemaan kattava, mutta tiivis katsaus evankeliumiin, ja olen suunnitellut käsitteleväni noin yhden luvun per saarna. Tavoitteena on esittää yleiskuva neljänteen evankeliumiin ja sen sanomaan, jota jokainen voi syventää henkilökohtaisesti lopun elämää. Ja tänään aloitamme johdantosaarnalla aiheeseen. Seuraavan puolen tunnin aikana tutustumme siihen, mikä Johanneksen evankeliumi oikeastaan on, miten se jäsentyy kirjallisesti ja mitkä asiat ovat kaikkein olennaisimpia. Aluksi kerron yleisiä tietoja evankeliumista, kuten kuka sen on kirjoittanut, milloin ja miksi. Tämän jälkeen nostan esiin kirjan avainteemat, erityispiirteet ja ennen kaikkea sen viestin, mikä siellä on Jumalan kansalle. Lisäksi käymme lyhyesti läpi evankeliumin tapahtumat siinä järjestyksessä, jossa Johannes on ne kirjannut. Ja pohdimme jotain käytännön sovellutuksia. Nyt Johanneksen evankeliumi on yksi Uuden testamentin neljästä evankeliumista. Ja evankeliumihan tarkoittaa ilo sanomaa, ja se on tyylilajiltaan tällainen elämän kerrallinen. Johanneksen lisäksi Uudesta testamentista löytyvät Matteuksen, Markuksen ja Luukkaan evankeliumit, joita kutsutaan synoptisiksi evankeliumiksi. Ja sana synoptinen, se tarkoittaa yhdessä katsomista ja viittaa siihen, että Matteuksella, Markuksella ja Luukkaalla on hyvin samankaltainen tapa jäsentää Kristuksen elämä, opetukset, kuolema ja ylösnousemus. Tämä samankaltaisuus johtuu todennäköisesti siitä, että Markuksen evankeliumi, jota pidetään varhaisimpana, on ollut Matteuksen ja Luukkaan käytettävissä ennen kuin he aloittivat omien evankeliumien kirjoittamisen. Matteus ja Luukas ovat sen jälkeen halunneet käyttää Markusta pohjana ja mallina, johon he lisäsivät omat tietonsa ja mukauttivat sen esitystavan vastaamaan oman yleisönsä tarpeita. Johanneksen evankeliumi kuitenkin poikkeaa huomattavasti kolmesta muusta. Kirjoittaja on selvästi halunnut ottaa erilaisen lähestymistavan, mikä osittain selittyy sillä, että kolme samankaltaista evankeliumia on jo kirjoitettu. Lisäksi seurakunta tuntee jo hyvin Jeesuksen kuuluisimmat vertaukset sekä hänen palvelutyönsä tällaisen yleisrakenteen ja kronologian, mitä tapahtui milloinkin. Joten nyt ensimmäisen vuosisadan loppupuolella oli siis oikea hetki Kristuksen lähimmän opetuslapsen kirjoittaa syvällinen, intiimi ja tämmöinen korkea teologinen kuvaus tapahtuneesta. Ja juuri tällainen on Johanneksen evankeliumi.
Kirjoittaja on siis Johannes, Sebedeuksen poika, Jaakobin veli ja yksi 12 apostolista. Johanneksen kirjoittajuudesta vallitsee lähes täysi yksimielisyys konservatiivisten tutkijoiden keskuudessa. Vaikka liberaali tutkimus on pitkään väittänyt, että kirjoittaja tai kirjoittajat olisivat olleet jotain aivan toisia. He väittävät, että teos syntyi vasta 100-luvulla ja vieläpä eri osissa, jolloin se ei mitenkään voisi olla silminnäkijän kirjoittama. Kuitenkin, kun luemme evankeliumia ja paneudumme siihen, huomaamme tekstirakenteen olevan täysin yhtenäinen, yksityiskohtiin paneutuva ja täyttävän juuri sellaisia aukkoja, joita muut evankeliumit eivät pysty selittämään. Esimerkiksi Luukkaan evankeliumissa Pilatus kysyy Jeesukselta, oletko sinä juutalaisten kuningas? Jeesus vastaa myöntävästi. Mutta silti Pilatus ilmoittaa ylipapeille, en löydä hänestä mitään syytä. Miten Pilatus ei löydä syytä, jos joku väittää olevansa kuningas Rooman provinssissa? Sehän on maanpetos. No, Johannes selittää tämän aukon kertomalla, että Jeesus myös sanoi, minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta. Ja tämä on täydellinen selitys, ja juuri tällä tavoin silminnäkijä todistukset nivoutuvat yhteen. Ja tällaisia esimerkkejä on lukuisia, mikä tekee täysin selväksi, että evankeliumi on silminnäkijätodistajan kirjoittama, joka on haastatellut myös muita aikalaisia silminnäkijöitä. Ja vanhimmat käsikirjoitukset onkin otsikoitu juuri klassisen tulkinnan mukaan nimellä evankeliumi Johanneksen mukaan, tai vain Johanneksen mukaan, viitaten juuri apostoli Johannekseen. Tosin Johannes itse viittaa evankeliumissa itsensä nimimerkillä opetuslapsi, jota Jeesus rakasti. Luvussa 21, jakeessa 24 hän kirjoittaa, tämä on se opetuslapsi, joka todistaa näistä ja on nämä kirjoittanut, ja me tiedämme, että hänen todistuksensa on tosi. Ja tekstistä evankeliumin sitä kokonaiskontekstista voidaan päätellä, että tämä opetuslapsi, jota Jeesus rakasti ja joka kirjoitti nämä asiat, on juuri Johannes, koska hänen kerrotaan olleen yksi niistä 12, jotka oli paikalla muun muassa viimeisellä aterialla. Lisäksi häntä ei koskaan mainita nimellä Johannesta, nimeltä, vaikka hän selvästi kuului Jeesuksen lähimpiin opetuslapsiin, joista synoptisten evankeliumien mukaan juuri Johannes, Jaakob ja Pietari olivat lähimpänä Jeesusta. Kirjoittaja tekee selväksi, että hän ei ole Pietari, ja koska Jaakob kuoli marttyyrinä jo varhain, niin silloin jäljelle jää vain Johannes, apostoli Johannes Sebedeuksen poika. Kirjoitusajankohta sijoittuu luultavasti ensimmäisen vuosisadan loppupuolelle, 80- tai 90-luvulle. Tästä ei ole täysin erehtymätöntä tietoa, vaan arvio perustuu Johanneksen elämän ajoitukseen historian tutkimuksen ja kirkkoisien kirjoitusten valossa. Mielestäni evankeliumi itse vihjaa siihen suuntaan, että se on kirjoitettu vuoden 70 temppelin tuhon jälkeen, koska kansallisen Israelin hylkäämistä pappiskansana sitä käsitellään ennemmin loppuun saatettuna asiana ja itsestään selvyytenä kuin jonakin, joka tapahtuisi vasta tulevaisuudessa. Esimerkiksi evankeliumin ensimmäisessä luvussa kerrotaan, kuinka Jeesus tuli omiensa tykö eli juutalaisten, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Lisäksi Jeesus puhuu samarialaiselle naiselle ajasta, jolloin Jumalaa ei enää palvota Jerusalemissa, vaan hengessä ja totuudessa. Ylipappi Kaifaan profetia puolestaan ennakoi, että roomalaiset tulevat ja ottavat juutalaisilta pois maan että kansan. Ja vaikka on mahdollista, että Johannes on kirjannut nämä asiat ennustuksina tulevasta, kuitenkin niiden anekdoottiluontoisuus viittaa siihen, että kirjoittaja olettaa myös lukijan tietävän, mistä on kyse, ilman että asioita tarvitsee selittää enempää. Ja tämä viittaisi siihen, että kyseessä on menneisyyden reflektointi nykytiedon valossa. Siksi itse kallistun tähän, mutta on paljon monia hyviä tutkijoita, jotka ovat sitä mieltä, että se kirjoitettiin nimenomaan ennen vuotta 70 ja
Se on mahdollista myös. Ja nyt Johanneksen evankeliumille tärkeitä teologisia teemoja ovat Kristuksen jumaluus, lihaksi tuleminen ja tunnusteot. Lisäksi keskeisiä ovat uudesti syntyminen ja Pyhän Hengen toiminta puolustajana. Evankeliumin temaattisena selkärankana toimivat myös juutalaiset juhlat ja niiden täyttymys tosi Israelissa Kristuksessa. Useimmat tärkeimmät kohtaukset tapahtuvat juuri jonkun juhlan aikana, kuten sapatin, pääsiäisen tai lehtimajan juhlan aikaan. Ja Johannekselle on ominaista myös tämmöinen hyvin vertauskuvallinen tapa puhua Kristuksesta. Hän nimeää Kristuksen temppeliksi, eläväksi leiväksi, pääsiäislampaaksi, tieksi, totuudeksi, elämäksi, lammastarhan oveksi, hyväksi paimeneksi ja totiseksi viinipuuksi. Ja nämä ovat juuri Johanneksen evankeliumille ominaisia. Ja silmiinpistävää on myös tällainen dualistinen vastakkainasettelu maailmassa taistelevien voimien välillä, kuten pimeys ja valkeus, liha ja henki, totuus ja valhe. Ja kuitenkin Johanneksen evankeliumissa on selvää, että Jumala hallitsee ja säätelee myös pahuuden voimia viisaan suunnitelmansa mukaan, eikä esimerkiksi fyysistä luomakuntaa itsessään nimitetä pahaksi, toisin kuin tuon ajan dualistisista näissä pakanauskonnoissa. Sellainen ei ole Johanneksen evankeliumi, mutta hyvin, muuten on hyvin vahva tämmöinen kahtiajako. Kirjallisia erityispiirteitä evankeliumissa ovat pitkät ja koskettavat puheet, kuten Jeesuksen dialogi Nikodemuksen kanssa, jäähyväispuhe opetuslapsille ja ylimmäispapillinen rukous. Samoin tämä totisesti ilmaisu esiintyy silloin, kun jotain asiaa halutaan oikein painottaa. Johannes myös tykkää jakaa asioita 7 sarjoihin, kuten Jeesuksen 7 minä olen ilmausta ja 7 erityistä tunnustekoa, jota siellä mainitaan. Ja näihin me tutustutaan saaren sarjassa myöhemmin. Lisäksi voimakas symbolismi esiintyy kielenkäytössä usein, kuten puhe vedestä, tuulesta ja leivästä, jolle tarkoitetaankin hengellisiä asioita. Tämä on juuri Johannekselle ominaista, vaikka esiintyisi jonkun verran myös muissa. Ja nyt kristologisesti, eli tämä oppi Kristuksesta, kristologisesti tärkein erikoispiirre evankeliumissa on se majesteetillinen ja suuremmoinen tapa puhua Jeesuksen jumaluudesta, joka ei jätä mitään epäilyjen varaan. Hän on Herra meidän Jumalamme. Ja nyt itse evankeliumi jakaantuu 4 pääosioon. Ensimmäinen osio on niin sanottu prologi, eli alkupuhe, joka kattaa 1 luvun 1:18 jaetta. Ja toinen osio alkaa heti tämän prologin jälkeen ja jatkuu 12 luvun loppuun. Ja se käsittelee Jeesuksen palveluvirkaa ja ihmeitä ennen tätä viimeistä viikkoa. 3 osio kertoo Jeesuksen viimeisestä kärsimyksen viikosta ja kattaa luvut 13-20. Ja nyt 4. ja viimeinen osio, joka kattaa koko luvun 21, tunnetaan nimellä epilogi eli loppupuhe. Ja tässä osiossa ylösnoussut Jeesus ilmestyy opetuslapsille, kun he ovat kalassa. Tarkastellaanpa ensin tätä alkupuhetta, eli 1 lukuun. Siellä Johannes haluaa heti alusta lähtien tehdä selväksi, kuka ja millainen persoona on se, josta hän kirjoittaa. Hän aloittaa evankeliumin sanalla, alussa oli sana, sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala. Näillä sanoilla Johannes palauttaa meidän ajatuksemme Raamatun alkulehdille luomiskertomukseen, joka myös alkaa sanoilla alussa. Alussa Jumala loi. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Sitten vähän myöhemmin Jumala sanoi tulkoon valkeus ja valkeus tuli. Ja Johannes korostaa, että ennen kuin maailmankaikkeudesta oli luotu mitään, niin Jumalan sana oli jo Jumalan tykönä ja oli itse Jumala.
Kaikki on luotu sanan kautta, ja ilman häntä ei ole syntynyt mikään, mikä syntynyt on. Ja tämä johdattaa meidät Johanneksen evankeliumin ehkä tärkeimpään teologiseen teemaan, eli Kristuksen alkuperään Jumalan tykönä. Koko Johanneksen evankeliumi, jos kertoo, että hän on tullut Jumalan tyköä ja palaava Jumalan tykö. Kristus on Jumalan sana ja ainutsyntyinen poika, joka ennen maailman perustamista on iankaikkisesti ollut isän rinnalla. Huomaa, kuinka tämä on juuri se aihe, josta Johannes sanoi kirjoittavansa, kuten saarnan alussa luimme. Hän sanoi, että nämä ovat kirjoitetut, että te uskoisitte, että Jeesus on Kristus, Jumalan poika, ja että teillä uskon kautta olisi elämä hänen nimessään. Ja nämä aiheet, joista Johannes sanoi kirjoittavansa, niin ne alkavat avautua heti alkupuheessa. Hän on Jumalan poika, mikä kävi ilmi heti ensimmäisestä jakeesta. Hän on Kristus, eli juutalaisten Messias, joka ilmenee jakeessa 11, jossa kerrotaan, että hän tuli omiensa tykö, eli juutalaisten, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Entäs elämä uskon kautta? Jakeessa 12 kerrotaan, kuinka hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Ja jakeessa 13 tarkennetaan, että nämä eivät ole syntyneet verestä, eivät lihan tahdosta eikä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Viitaten siis juuri uuteen elämään, koska he syntyvät. Eli Kristus on Messias, hän on Jumala, Jumalan poika, ja uskon kautta häneen ihminen syntyy uuteen elämään. Näiden teemojen ja oppien ympärillä kulkee koko Johanneksen evankeliumi alkupuheesta loppuun saakka. Toinen osio käsittelee Kristuksen palvelutyötä ja ihmeitä Judeassa, Galileassa ja Samariassa. Ja tässä toisessa osiossa painotetaan myös, kuinka juutalaiset vastustavat Jeesusta ja päättyy siihen, kun hän saapuu voitokkaana Jerusalemiin ja hänet voidellaan hautaamista varten. Ja nyt tämän alkupuheen jälkeen ensimmäisessä luvussa kerrotaan, miten Johannes Kastaja todisti Jeesuksesta. Kastajahan esiintyy myös kaikissa muissa evankeliumeissa, mutta vain Johanneksessa hänen kerrotaan lausuneen kuuluisat sanat Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Johannes tiesi alusta lähtien, että Jeesus oli olemassa jo ennen häntä, koska omien sanojensa mukaan hän on Jumalan poika. Itse Jahve Herra, jolle hän kastamalla valmisti tietä. Ja luvun lopussa kerrotaan, kuinka Jeesus tutustuu ensimmäisiin opetuslapsiin ja paljastaa heille olevansa tämän Jaakobin unen tikapuut, jonka kautta taivas ja maa tulee aikanaan yhdistymään. Ja nyt luvussa 3 Jeesus käy pitkän dialogin kirjanoppineen Nikodemuksen kanssa. Hän opettaa Nikodemukselle, että ihmiselle ei riitä pelkkä Jeesuksen ihmeiden tunnustaminen. Ihmisen tila on paljon huonompi. Siispä jokaisen täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Ja tämän voi saada aikaan ainoastaan Jumalan pyhä henki, joka tuulen tavoin kulkee missä tahtoo, ja ainoastaan hänen vaikutuksensa voidaan nähdä. Ja hengen vaikutuksia on Jeesuksen mukaan se, että ihminen näkee Jumalan valtakunnan ja käy siitä sisälle, jotakin, joka on täysin mahdotonta luonnolliselle ihmiselle. Tässä dialogissa tulee esiin myös ehkä Raamatun siteeratuin jae Johannes 3.16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainusyntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Luvussa 4 Jeesus kohtaa samarialaisen naisen kaivolla. Hän osoittaa syvää myötätuntoa naista kohtaan, joka elää aviorikoksessa, kuitenkaan tekemättä kompromissia totuuden suhteen. Jeesus taitavasti tarttuu niihin valon pilkahduksiin, joita naisen uskonnollinen kiinnostus tuo esiin. Ja näin varovasti hän johdattelee keskustelua myös kipeimpiin asioihin,
Ja lopulta siihen, millä yksin on merkitystä, mikä on naisen suhde Jeesukseen Kristukseen. Jeesus osoittaa olevansa ainoa tyydytys ihmisen sisäiseen janoon, joka vaivaa ja kuihduttaa jokaista syntistä. Hän saa naisen lopulta antautumaan ja uskomaan itsensä Messiaana, jonka jälkeen pelastuksestaan innoissaan hän palaa Samariaan todistamaan lähimmäisille. Ja tästä käynnistyy pienimuotoinen herätys Samariassa, joka on ikään kuin esimakua siitä, kuinka evankeliumi tulee leviämään, ei vain juutalaisten keskuuteen, vaan kaikkiin pakanakansoihin. Luvussa 5 Jeesus parantaa miehen tällä Betesdan altaalla sapattina. Juutalaiset ovat tästä kauhuissaan, mutta Jeesus sanoo, että isän poikana hän on velvoitettu työskentelemään isänsä tavoin. Jumala ei ota lomapäiviä luomakunnansa ylläpidosta, josta välttämätön johtopäätös on, että myös kaikenlainen välttämätön rakkauden työ on luvallista sapattina. Mooseksen laki kieltää ainoastaan omien askareiden hoitamisen, mikä voidaan tehdä muun. Kristus vetoaa myös siihen, että Jumalan poikana hänen ei ole mahdollista tehdä mitään muuta työtä kuin sitä, mitä isä tekee myös. Isä ja poika ovat samaa olemusta yhdessä tosijumaluudessa, vaikka eri persoonia. Poika tulee eräänä päivänä myös herättämään kuolleet sanansa voimalla ja tuomitsemaan maailman vanhurskaudessa. Juutalaiset eivät kuitenkaan usko, vaikka Jeesus osoittaa, että koko Mooseksen laki todistaa hänestä. 6. luvussa Jeesus ruokkii 5000 miestä. Kohtaus, joka esiintyy myös kaikissa muissa evankeliumeissa. Kuitenkin vain Johannes painottaa tämän ihmeen yhteyttä tähän Israelin erämaa vaellukseen ja mannaan, jota Jumala antoi kansalle taivaasta. Jeesus sanoo olevansa elävä leipä, joka on tullut alas taivaasta, koska vain hän pystyy antamaan ihmisille iankaikkisen elämän ja autuuden todellisessa luvatussa maassa, eli uudessa luomakunnassa. Niinpä hän kehoittaa kansaa tulemaan hänen luokseen uskossa, eli syömään hänen lihansa ja juomaan hänen vertansa. Kyseessä on vertauskuva sillä, että ihminen tulee osalliseksi Kristuksen uudesta ihmisyydestä. Kristuksessa virtaa jumalallinen elämä hänen persoonansa kautta, josta ihminen voi päästä osalliseksi uskon kautta pyhässä hengessä. Jae 57. Niin kuin isä, joka elää, on minut lähettänyt, ja minä elän isän kautta, niin myös se, joka minua syö, elää minun kauttani. Luvussa 8 Jeesus opettaa juutalaisille, että kaikki, jotka tekevät syntiä, ovat synnin orjia. Myös israelilaiset, vaikka heidät onkin vapautettu Egyptin orjuudesta. Ihminen ei ole Abrahamin todellinen lapsi, vaan paholaisen, jos hän kieltäytyy tekemästä Abrahamin tekoja. Juutalaiset vastustivat Kristuksen sanoja, jotakin, jota Abraham ei koskaan tehnyt. Ja tässä luvussa tulee myös legendaarinen kohtaus, jossa juutalaiset kysyvät Jeesukselta, et ole vielä 50 vuoden vanha ja olet nähnyt Abrahamin. Ja Jeesus sanoi heille, totisesti, totisesti minä sanon teille, ennen kuin Abraham syntyi, minä olen. Ja silloin he poimivat kiviä kivittääkseen häntä niillä. Eli Jeesus identifioi itsensä Israelin Jumalan nimellä Jahve, joka tarkoittaa iankaikkista olemista tavalla, joka kuuluu yksin Jumalalle. Ja 10. luvussa Jeesus sanoo olevansa ovi, jonka kautta käydään sisälle lammastarhaan, eli seurakuntaan, ja hengellisessä mielessä Jumalan valtakuntaan. Hän on myös hyvä lammasten paimen, joka omistaa kaikki lampaansa ja pitää heistä siksi erityisen hyvän huolen. Kristus lupaa tuhota jokaisen vihollisen, joka uhkaa seurakuntalaislammasta, ja vannoo, ettei kadota ainuttakaan, jonka isä on hänelle antanut. Hän antaa henkensä lampaittensa edestä.
Ja jos joku ei usko eikä kuule Kristuksen sanoja, niin se johtuu perimmiltään siitä, että hän ei ole Kristuksen lammas. Ja 27. Minun lampaani kuulevat minun ääntäni ja minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Ja minä annan heille iankaikkisen elämän ja he eivät ikinä huku, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Minun isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kaikkea, eikä kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Minä ja isä olemme yhtä. Luvussa 11 Jeesus herättää Lasaruksen kuolleista, joka on 7. ja viimeinen tunnusmerkki, jonka Johannes on halunnut mainita ennen tätä viimeistä viikkoa. Jeesus osoittaa tällä ihmeellä, no ennen kaikkea hänen voimansa luojana herättää kuolleet, mutta myös myötätuntonsa kansansa kohtaan, kun hän aidosti itkee kansan kanssa. Mutta myös vihansa syntiä ja paholaista kohtaan, joka on onnistunut eksyttämään ihmiskunnan kuoleman ja kärsimyksen tragediaan. Se kun sanotaan, että Jeesus liikuttui hänen sielussaan, niin se voidaan ymmärtää myös tällaista vihastumista, joka hänellä on tätä tilannetta kohtaan. Ja Jeesuksen kysymys Martalle on yhtä ajankohtainen tänään kuin se oli silloin. Ja 25 Jeesus sanoi Martalle, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun, se elää vaikka olisi kuollut. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskotko sen? No, Martta uskoo ja toivotaan, että me kaikki myös tänään voimme sanoa sama, että uskon, Herra. Tämän jälkeen Jeesus ratsastaa Jerusalemiin ja siitä alkaa kirjan kolmas osio, joka käsittelee Jeesuksen viimeistä kärsimysten viikkoa ja kattaa kokonaiset luvut 13-20. Ja nyt luvussa 13 Jeesus pesee opetuslasten jalat ja näyttää, millainen on todellinen kuningas. Hän on kaikkien palvelija. Jeesus tuli palvelemaan eikä palveltavaksi. Ja pian tämän jälkeen Juudas kavaltaa Jeesuksen ja paljastaa, miten karmiva on luopion kohtalo. Ja se on juuri Johannes, joka mainitsee, että Juudas oli itse asiassa varas jo alusta lähtien. Hän oli koko ajan varas, mutta hänen kavalluksen hetkellä se, mitä sydämessä oli, tuli julki. Nyt luvut 14-17 keskittyvät Kristuksen jäähyväispuheeseen ja lopussa ylimmäispapilliseen rukoukseen. Toki tämä Jeesuksen puhe alkaa jo luvussa 13, mutta vasta luvusta 14 alkaa tämä se jäähyväisosuus. Jäähyväispuheessaan Kristus kertoo opetuslapsille pois menostaan ja heitä kohtaavasta hetkellisestä ahdistuksesta. Hän vakuuttaa, ettei opetuslapsilla ole todellista syytä olla murheellisia, sillä hän on menevä pois vain hetkellisesti valmistamaan heille sijaa. Kristus sanoo, että hänet tuntiessaan opetuslapset tuntevat tien isän luokse, sillä hän itse on tie, totuus ja elämä, eikä kukaan tule isän luokse muutoin kuin hänen kauttaan. Ja taivaaseen mentyään Kristus lupaa lähettää pyhän hengen, joka toteuttaa tämän kaiken, ja Kristuksen läsnäolo tulee pyhän hengen kautta. Samassa puheessa hän vertaa itseään myös viinipuuhun ja sanoo luvussa 15 jakeesta 5, minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa, ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi tehdä mitään. Ja tässä jatkuu tämä Kristuksen teema, tai teema Kristuksesta tosi Israelina, koska Israel kuvattiin juuri viinipuuna, mutta nyt Kristus on tämä totinen viinipuu, joka täyttää tämän Israelin tehtävän. Ja rakkaassa ylimmäispapillisessa rukouksessa luvussa 17 Kristus rukoilee, että isä kirkastaisi hänet sillä kirkkaudella, joka hänellä oli isän rinnalla jo ennen maailman luomista. Hän rukoilee myös, että opetuslapset voisivat olla siellä, missä hän on, ja nähdä hänen kirkkautensa. Tämä toteutuu Kristuksen pyynnön mukaan, kun opetuslapset pyhittyvät Jumalan sanan totuuden kautta ja varjeltuvat maailman pahuudelta.
on merkittävä, että Kristus rukoilee vain niiden puolesta, jotka Isä on hänelle antanut. Tämä tarkoittaa, että pelastus on alusta loppuun Jumalan teko. Ja tämä tulisi olla meille lohdutuksen sana, ei lannistus tai loukkauksen sana. Sillä jos pelastus olisi jätetty ihmisen turmeltuneen ja ailahtelevan mielen varaan, niin ei yksikään pelastuisi. Luvuissa 18-20 kerrotaan Kristuksen oikeudenkäynnistä, ristin kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Pilatuksen luona ollessaan Johanneksen evankeliumin totuusteema avautuu lisää. Jeesus sanoi Pilatukselle, sitä varten minä olen syntynyt ja sitä varten olen maailmaan tullut, että todistaisin totuuden puolesta. Jokainen, joka on totuudesta, kuulee minun ääneni. Tähän Pilatus vastaa kuuluisalla ja ehkä sarkastisella kysymyksellään, mikä on totuus. Ja oikea vastaus olisi, että juuri hän, jonka sinä olet tuomitsemassa. Jeesus on totuus. Ristillä Jeesus antaa henkensä ja vain Johannes kirjaa Jeesuksen sanoneen rakkaat sanat, se on täytetty. Tätä mä en muuten nyt tarkistanutkaan, että oliko se vain Johannes, mutta ainakin mun mielestä se oli juuri Johannes, joka sanoi, että se on täytetty. Joka kuvastaa, kuinka täydellisesti hän täytti isän tahdon meidän puolestamme, että oli valmis maksamaan kuoleman Jumalan vihan alla. Hän täydellisesti täytti Jumalan tahdon, mitä hän tuli tekemään. Ja Johannes silminnäkijänä todistaa, mitä ristiinnaulitun ruumiille käy, jos hänen rintakehänsä puhkaistaan. Sieltä tulee verta ja vettä, jota on kertynyt keuhkoihin sen, mitä se asento saa aikaan. Ja tämän kaiken Johannes kirjasi ylös silminnäkijänä, minkä hän itse näki. Jeesuksen tyhjän haudan löytää Maria Magdalena, joka saa myös nähdä hänet ensimmäisenä ylösnousemuksen jälkeen. Kristus sanoi Marialle, mene minun veljeni tykö ja sano heille, että minä menen ylös minun isäni tykö ja teidän isänne tykö ja minun jumalani tykö ja teidän jumalanne tykö. Ja mä valitsin tämän jakeen, koska tämä mun mielestä myös kiteyttää aika hyvin koko evankeliumin opetuksen. Eli iankaikkinen Jumalan poika on lähtenyt isän tyköä ja tullut ihmiseksi, jotta myös ihmisillä olisi oma taivaallinen isä. Ja ihmiseksi tulon jälkeen alun perin vain meidän Jumalamme, luojamme, on nyt myös Jumalan pojan Jumala, koska ihmisyytensä puolesta hän itsekin on luotu. Eli ensin oli vain Jumala poika yksin isän kanssa, mutta nyt kun hän tulee ihmiseksi, niin myös me saamme isän hänen kauttaan. Ja tämän kaiken täytyy tapahtua, koska ainoastaan pojan iankaikkisen arvokas persoona pystyi ennallistamaan ihmiskunnan ja Jumalan välit. Joten nyt isä on Kristuksen isä ja myös meidän isämme ja Kristuksen Jumala ja myös meidän Jumalamme. Hän on täyttänyt ne molemmat, kaikki täyttyy hänen persoonassaan. Ja tämän jälkeen kirjan neljäs ja viimeinen osio löytyy luvusta 21. Kyseessä on siis epilogi, eli loppupuhe. Siinä Jeesus ilmestyy opetuslapsille kalassa ylösnousemusruumiissaan. Opetuslapset ja Jeesus aterioivat ja viettävät aikaa yhdessä, jonka tarkoitus on antaa esimakua tulevasta maailmasta, jonka saamme viettää Herran Jeesuksen kanssa aina. Siellä me aterioimme yhdessä hänen valtakunnassaan. Ja siellä on myös kohtausesta Pietari, joka on 3 kertaa kieltänyt Jeesuksen, saa nyt 3 kertaa tunnustaa rakkautensa Herralle. Miten syvälle tahansa uskova vajoakaan, Herra on sitoutunut nostamaan hänet sieltä ylös. Hän on pyyhkivä kaikki kyyneleet ja paikkaava jokaisen haavan. Me saamme sanoa, minä rakastan sinua, rakastan sinua, rakastan sinua. Ja näin hän teki Pietarin kohdalla ja näin hän tekee myös meidän kohdallamme. Johannes lopettaa evankeliumin sanoihin, joka saa lukijan pohtimaan,
Vielä kerran Kristuksen persoonan ääretöntä syvyyttä ja sitä iankaikkisuutta, joka meillä on aikaa tutustua hänen ja oppia hänestä. Miettikää sitä. Koko iankaikkisuus. Katsokaa jaetta 25. On paljon muutakin, mitä Jeesus teki, ja jos se kohta kohdalta kirjoitettaisiin, luulen, etteivät koko maailmaan mahtuisi ne kirjat, jotka pitäisi kirjoittaa. Ja haluan vielä tähän loppuun esittää tai nostaa yhteenvedoksi pari käytännön sovellutusta. Jotakin, jota voidaan muistaa loppuviikolle. Ensimmäisenä, että uskalla kertoa evankeliumin totuutta sellaisenaan. Hengen uudesti synnyttävä työ voi yksin pelastaa ihmisen, niin kuin me nähtiin dialogista Nikodemuksen kanssa. Vain jos ihminen syntyy uudesti, voi hän nähdä. Ja toiseksi, pysy Jeesuksessa niin kuin oksa viinipuussa. Koska niin kuin se onkin totta, että Kristus kerää ne hajoituksessa asuvat Jumalan lapset ja pelastus on yksin Jumalan työ, niin yhtä totta on se, että jos emme pysy hänessä, jos emme pysy hänen sanassaan, hänen seurakunnassaan, hänen elämässään, niin me kuihdumme ja kuolemme pois. Pysykää hänessä. Ja kolmanneksi, vaikeuksissa ja lankeumuksissa me voimme luottaa tähän Kristuksen ylimmäispapilliseen rukoukseen, joka pelastaa meidät pahasta. Hän on rukoillut ja pyytänyt Isältä, että me voisimme olla siellä, missä hän on, että hän ei ota meitä pois maailmasta, me joudumme kärsimään, mutta me varjeltuisimme pahasta ja me tulisimme pyhitetyksi totuudessa ja me olisimme yhtä pojassa niin kuin poika itse on yhtä isässä ja olisimme yhtä myös toisissamme. Näihin kaikki me saamme itse rukouksessa vedota ja pyytää Jumalalta, että hän toteuttaisi ne tässä hetkessä. Eli pyydän, että nämä, jos voidaan ottaa mukaamme. Ja rukoillaan vielä. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että me saamme kokoontua sinun rakkaan poikasi nimessä. Kiitos, että olet lähettänyt hänet maailmaan, elämään täydellinen elämä, jota me emme pystyneet elämään ja kärsimään meidän syntiemme rangaistus. Kiitos, että olet myös lähettänyt oman pyhän henkesi uudesti synnyttämään meidät elävään toivoon ja vaikutat meissä pelastavan uskon. Rukoilen, että kaikki Jumalan sanan totuus, jota olemme tänään kuulleet, se mikä siinä on huonoa minua, se mikä siinä oli ehkä hyvää, se on yksin sinua. Se mikä siinä hyvää on, rukoilemme, että voisimme uskoa sydämemme pohjia myöten ja todella muuttua sen kautta. Eli pyhitä Herra, meidät totuudessa sinun sanasi on totuus. Amen.